kohta alkaa tuo kurssi-ilta. Tässä muutamia päiviä kurssia vielä. Mutta nyt me välillä otetaan niin pois noita marjapensaita lisää. Mitäs tätä puolta nyt saadaan vähän siivottu. Toinen puoli kun on siivottu, niin tämä puoli sitten harvennellaan. Harventakaatte. Gustavini Maria Pensas lähti siitä. Nää on hyviä vanha ajan mustavinimaria, tosi hyvän makuusia. Tää siirtää jonnekin. Pienemmälle tuotan näkkeä mitä tehdään. Maisemointia. Ei uskoisi, että tästä takaa on otettu jo rivi pensaita pois, kun tuntuu, että eihän nämäkään mahu, mutta niin se vaan on. Se on nyt levinnyt tähän sitten. Se on vatukko yrittänyt tulla sinne. Seuraava lähtee sitten. Tulee täältä puolelta. On nätti jäänyt siihen. Yksi ainut oksa. Siihen vielä marjoja tullut. Se kohan täällä on päätä syömättä. Iso punainen pensas. Mahtuuko se sinne? Mahtuu se. Ei
se pysynyt. Putos. Epätasaista maastoa. Voihan. Pitäis yks tempasta. Yltäs. Ainakin pysyy kyyssä. Pensa siellä tiellä, mutta ennenkö se ei se yli nyt ollenkaan. Tuo se ottaa kiinni kohta tuo. Mennekö ohi? Taitaa mennä ohi. Pitäis keksiä. Sitä just, että mihinkä laitetta sitten. En tiedä, olisiko yksi tämän perään tähän sitten esimerkiksi. Vai?
kun eihän tähän nyt kovin isoa maata tehdä perunamaata. Tässä on ainakin jotain kiviä. Tässä on jotain tämmöstä monttuja. Tässä on, onko tää kivi? Muistan, että täällä jossain on kivi. Niin, jos mietin, että näitä ruohonleikkuta ajatellen. Siinä tuo pensassa on myös siirretty jo siihen. Tästä pitäisi siis ottaa näitä mansikka. Niin tämän kiven voisi tässä nostaa. Niin, näitä mansikka näitä, niin näitä nyt saapi nostellakin, jos haluaa. Hui hitto. Mutta se olisi millään on järkevä. Niin, se pitäisi miettiä, mikä on järkevä. Saakos tätä ajettua konnella? Tätä aluetta. Millainen? Tälläkin sille leikka, kun täällä ei kovin paljon oo. Mikä en muista yhtään. Yhtään muista. Me on kyllä niittänyt tässä, mutta hevosille niitellyt. Oi, tätä ei jää. Tuolle puolelle voisi tietysti yhden päin, jos saa laittaa tuonne puolelle. Minne puolelle? Tuolle puolelle, tuossa missä on tuo kuollut, mikä tuo on tuo puu. Niin, voipi niin. Se on kuollut kirsikkapuu. Epäonnistunut. Molemmathan ne kuoli siitä. Kumpikaan ei onnistunut. Sopis. Ihan sinnekin. Tuossa on tuota kannattaa varoa. Hienosti. Hienosti hoidettu. Meidän hienosti hoidettu kukka. Ei tuohon väliin enempää. Niin. Mitenkö täällä on rikkaruohot vallannut näin paljon, että tulppanitkin nousee rikkaruohosta? Tuo on niin. Miekö se niitin se? Vai siekö? Mietasin niitä. Se voi olla. Sehän on oikein hyvin lähtenyt. Tuossa se varmaan se katkokohta on. Niin, niin on. Tuo muuten varjostaa tuo. Nyt noita. Niin. Se ei saisi olla oikeastaan tuossa tuolle. Pitääkö se kääntää vaan maata vasta? Vai kuinka? Vai haittaako se, jos se vähän varjostaa? No jos haetta, niin haetatko? Niin. Se menee pilalle maata vasta. Ehkä niitä kuitenkin pari pehkoa tähän laitetaan. Joo, voi. Kyllä. Tuohan on hyvää, mikä on kyyvissäkin. Kyllä näitä voipi noita punaisiakin laittaa. Mustathan ne on, tuo joku musta siellä kyyvissä, niin ne on hyviä vanha-aikaisia. Ne on hyvän makuisia. Mutta osaanhan voi viedä tuonne ulkopuolelle aijan. Ja hei, tuollahan on se yksi pensas vielä rojottaa istuttamatta. Annettako rojottaa? Rojottako jo mänkki? No ei se ole mikään harmi. Ei minkäänlainen harmi. Kummankas se, minkä päin kosinaa se mieluiten halusit tänne? Mieluummin minä halusin tietystikin tota... Se mikä on nyt alimmaa. Niin. Mut voit sä sen punaisenkin laittaa, jos haluut. Kato, linnut tykkää. Mie en tykkää. Kyllähän nekin punaiset on ihan hyviä. Kun tuolla on jo pari punaista. Yksi tipahti tuohon, pitää nostaa se kiinni. Joo. Punaisia, mikä tippuu. Oh, se oli punainen. Se on joutavampi. Ei. Onkohan tässä miten paljon kukkia tässä. Tää ei oo kovin monta vuotta vanha pehko. Tämä. Siinä on kukkia jonkun verran. Vihreä karvi jäänyt. Sitä pitää varoa. Popcat. Se on poppari. Joku oli jo sanonut, kun oli väärin kirjoittanut. No totta kai, mullahan se on. Eipä tuo nyt maailma siihen kaatunut vielä ihan kokonaan. Ahas paikka, kun on tässä tuo kukka välissä. Ja... Nurmikko hyvin nopeasti viepi joka paikka.
pitääkin lähteä näyttämään tuolla yhtä kukkoa. Mutta sitä ei kaiva. No näitä kukkia varoon, noita. Ne on ukonhattuja. Ne on kyllä myrkyllisiä, mutta... Pitää niitä silti varoa, kun ne on siinä aina kasvanut. Tuosta pitää minun leikata. Jotte... Hui, sieltähän tullaan melkein pään päälle. Siinähän tuo on hyvä paikka. Monttu. Se on kyllä tuonne lyykähtänyt ihan kokonaan alle. Se jää siihen odottamaan. Thank you.
oleva lehtikuuden murha ja mie sen kerran niitin. Siinä mielessä. Pitäisikö se panna tolle? Kyllä sitä vähän katkaisi oksana. Siinä on kivi tässä. Tää on paha, kun siinä on kivi. Ei se.
Ja sitten kun ajat tuonne päin, niin vähän vedä kauhoilla tästä näitä rikkaruohoja vielä, niin... Vai mitä? Mie laitan perunaa, kunhan nyt kerkiin. Laitanko vähän sinne... No tuo on tuo tuossa, mutta niin kuin sieltä... Vähän tämän mansikkamaata, niin... Puhtamaksi siellä. No voitaisiin ottaa, mutta mie vaan sitä, että... Tässä on kyllä paljon rikkaruohoa, kannattaako sitä tähän alueelle laittaa? Mieluummin aijaa. Mieluummin aijaa tästä välistä. Mie yritän tehdä silleen, että... Tuo mansikkamaahan on jo hylkyaluetta periaatteessa, mutta... Antaa se nyt vielä siinä olla. Mutta jos tästä alueelta vaan. Raivottavaa. Tähän jo kynnettiinkin, mutta nyt kun on noin hyvä kova vehe, niin tuo on hyvä. Se vielä pehmittää, kun on jo kerennyt rikkaruohon kasvaa ja painunut. Vähän helpompi, mulla on niin pahassa kuin se selkä, että kyllä ei paljon kärsisi mitään tehdä. Puhumattakaan polvesta. Paksu multa on siinä. Järin paksu multa. On hyvä multa. Helpompi tasata. Kaivin koneella maata muokata meillä päin. Lisämuokkaus. Ylimääräinen lisämuokkaus. Muutaman peruna rivillä ja sitten vähän herrettä, jos laittaisi. Ja vähän papua. Tuonne renkaaseen laitoin jo tuota... Jotain. Renkaaseen laitoin. Vaan siitä, mistä meinas, että ei joku uudestaan tasoittele. Mietin vaan, että pitikö tuosta niinku päästä ruohonleikkurilla tuo mansikkapentin takka. Näytettä, miten ruohonleikkuri ajaa ilman leikkuria. Onneksi ette nähneet. Möyhennetty maa. Hyvä maa tuossa kohti. Yleensä ottaen täällä on hyvä maa.
pitää välillä katsoa kelloa. Vielä on aika. Muutamia taimia on vielä tuolla saunassa mulla odottamassa. Siitä jo kuoli tomaatin taime. Eihän me kestänyt sitä kylmyyttä. Tässä vielä ajella tätä ja matonpesuvehkeet kerätä pois. Tuohon pantiin kukkia noihin renkaisiin. Noihinkin on kylvetty kaikki kukkia ja laitettu. Ja tää on vasta portti. Siinä on sipulia ynnä muuta. Eikö tää vie jonnekin lammen sinne taas? Niin ajattelin just, että jonnekin kanssa että lammen sinne, että linnut saa pysyä. Ei perhana, eihän näistä pääse kun nämä. Vielä on tuommoisia vähän sadekylmän näköisiä. Nyt on jo kuuma, kun laitoin vaatteita, kun kylmi. Kylmi kun väsytti, kun ei sanonut viime yönä nukuttua, niin vähän. Kiviä.
Siellä on oja. Ei se ihan niin lähellä ehkä. Sinnehän se menee, kivi. Sinne meni nätisti kivi. Vähän nuupottaa nyt, että hänet tänne siirrettiin, mutta pääsi kyllä aurinkoiseen paikkaan. Oikein mukavaan paikkaan vielä vähän kuin tulle. Tosta ikinä mitään leikillä, mutta se on semmonen. Vähän aikaa saa kasvaa siinä rauhassa. Täällä tuntuu vielä kaikki olevan elossa. No niin, kouluhomma on tältä päivältä ohi ja Artsi raataa täällä. Onpa hyvät kivet löytynyt. Tuossa vähän pengua, nää on tota... Onko nää ne niitä uunikiviä? Nää on niitä entisen uunin. Ai hitto miten hyviä on. Tuonne alle jotta. Jotta. Mä pitääkö sitä ottaa? Onko se siinä päällä, missä on vaan? Kissa tulee tuonne. Piikin näyttäytyy. Pii oli tuonut päivällä, kun mulla oli koulu, niin siellä vähän rumina kävi, niin hirveen myyrän mustan. Oli hyvä teko, ettei se Artsia otti myyrä, kun tuli töistä. Myyrä katkelti vaan. Niin. Tyytyväni kyllä tehdä. Niin. Mennäköhän se näette yli nyt vielä. Annohan se. Tuolla on aika iso rako. On vähän liian iso. Pitää, mutta ei ehkä ihan noin paljon. On vähän semmonen porsanreijän oloinen. Laitetaan vähän tämmönen. Tämmönen, kun tästä aikoinaan meni se puu pois jo. Jos ei tämä ei laho, niin nää ei laho. Kylmempi homma nyt näillä kivillä kuin ennen. Niin on. Mitäs nyt? Pystyykö tuosta joku menemään? Ei. Oot sen varma? Saahan siihen jotain laitettu väliaikaisesti. Vai mitä?
jonkun verran painuu, jos ajaa, mutta nyt ei tarvi periaatteessa jollain pitää kyllä käydä tuolla vielä. Onko toista läpi jo? Vai auttaako jos me... Tuollahan voisi olla. Mie vaan sitä, että kun se yksinäs teet. Käyhän pii myyrä! Mihin se menee? Pii! Käypä myyrä hakemassa. Lähdetään kohta kävelemään. Pitää lähteä kävelemään tuonne rannalle, niin pii sitten pääsee vai mitä? Jos tässä jo kärsisi kävellä. Kärsihän sitä. Kun vähemmän kävellyn, niin helpommin polvi menee. Tuolta kuntalle. Joo, niin sinä olet sieltä tehnyt pohjahommia. Kyllä se vaan alkaa sitä pikkuhiljaa. Joo, mutta nyt on välillä meidän vähän muita hommia. Muita juttuja. Kresenttiäkin on kateiltu. Miljoona rautaa tuleessa normaalisti, niin kuin aina. Normisetti. Milläs myö jaksettaa se kantaa? Kannattaako kahdesta? Vai? On liian pitkä vähän. Entä jos se laittaa tuohon eteen vielä, niin silleen vähän niin kuin rapuksi? Onko se sitten talvella hankala? Se ei mahu ehkä kappelmata kohdalla. Voi. Pitääkö rannalle laittaa sitten nää hienot tuohon rannalle? Mitä niistä kahdesta kivestä tehdään? No siinähän on. Jos laittaa ne näin päin, ei ne näin päin. Tulee taas pitkää video, kun hommia on paljon. Voi Nuhvisa, rengas tyhjä! Rengas on tyhjentynyt. Nyt on nää hienoja kiviä. Pesä! Ui! Nyt ne tekee pesään sinne ja meidän pitäisi ottaa näitä tuolla. Ei näy. Ei näy. Entäs tuo kivi tuossa? Minkä pituinen se on? Tämä. Ei kun tuo se. Liian lyhyt. Onko liian lyhyt? Tämä. Se on liian kappe. Olis muuta aika mukava. Niin, vähän kappe on. Entäs tuo kivi? Lyhyt. Entäs tuo? Sekin on lyhyt. No perhana, entäs tää? Mut tää on liian matala. Tää sulla on aika paljon alle tavaraa. Tää voisi olla kanssa aika hyvä. Vaan sekin voi olla liian lyhyt. Entäs tämä? Tuo on vähän tommonen vinoottai oleva. Aika paljon on kiviä kyllä. Entä jos laittais näin päin niitä latos? Niinku näin, vierekkäin. Hirmu pitkälle kehtoisi tuolle päin. Kun sitten kun lingolla vettä, ne tarttuu lingon siippeen ja ne on ai perhana niin. Tässä on silleen maltillisen kiinni. Mutta voihan se olla niinku tänne päin sitten. Mikähän kivi tuossa alla olisi aika kiva sammaloitunutkin.
Siinäkin olisi kivi. Siinäkin olisi kivi. Kivihän siinä on. Mutta voi ihan yhden pienen panna sivuun, ne on tietysti pieni liikkuu helposti. Voi. Hitto kun nää olisi joku päivä tuossa lammen rannalla kivasti. Katohan kuka siellä kävelee. Pii. On mukava lampi piin mielessä. Niin se on seikkailla tuolla nykypäivänä. Niin, se on kivaa. Kun on tommonen uusi pieni ranta piillekin tehty. Mielelläni kyllä yhtäläisen kiven tuo. Niin, siinä olisi aika hyvän näköinen kivi. Mikä pahimmoinen? Paljonko se on lyhyt sitten? Sellaisen reippaan 10 senttisen pitempi. Niin olisi. Säännösti on punaiseksi mennyt se. Mut semmosia, jos laittais kahdesta kivestä sitten, niin... Se on nyt vahingossa, kun tässä sattuis olemaan. Se alempana vois olla. Jäähän tuo sammaloitunut kivi. Tuo minua kiinnostaa, mutta... Se on jotenkin viehättävän näköinen kivi. Pistetusti kuunin kivi. Niin. Ai niin, tää sammaloitunut oli tämmönen lyhyt kivi. Näistä kahdesta sammaloituneesta olisi voinut saada. Onko ne liian pitkät sitten? Kato, kun näissähän on suora ja suora. Hirmu terävää ei kannata ottaa. Se voi olla vaarallinen. Tuleeko näistä liian pitkä, jos katon nää ja kaksi laittaa? Eipä se kuu. Arsin täytyy itse löytää kivi, ei se minun kivi kelepaa. Se on liian pitkä. Oisko? Ei arvo, että se on liian pitkä. Vähän järrempi kuin tuu. Onko sekin pituudelta hyvä? Kato, semmonen kuitenkin, että olisi niinku vähemmän terävä toiselta puolelta. Se olisi aika hyvä juttu. Joku yrittää soittaa. Siihen lyö varpaansa tai Alan joku... Joo. Ei se minuun ottanut kaveri. Ai ai ai. Joku syö minun päätä koko ajan. Se on jotain makäräisiä herran. Niin on. Käkäräisiä. No nyt on kynnys. Arvon lennättäkö me tuohon? Ei, no kun pitää tätä sitten muuten. Niin, ja mä oon jäänyt kuopalle, kun tää... Niin on. Tehty, niin joka tappakka saa... No mistä me saadaan siihen nyt hiekkaa? Tää on vähän kuopalla. Tuo hei paremman lapio. Eikö sekö se on nyt parempi? Kovin syvälle voi. Onko se minkä kokoinen? Sehän lukkahti siihen ihan kunnolla. Onko porsan reikiä?
Tulee aina mieleen minun koirien esiäiti, kun se etti porsarreja. Tehtiin ensimmäinen aita monta talloa sitten. Sehän löysi porsarreja jostakin tuommoisesta ihan niin kuin talon vierestä vielä. Miten iso? Enti, ei vaikuta kovin iso. Ei oo kuin pieni kivi. Pieni kivi, se voi vaikka johonkin kulmaan laittaa. Elää paljon alemmas ennen. Menee muuten porsas läpi siitä. Niin se on inhottavaa se keikku. Ei vielä vatupassia tarvitse. Eikän vatupassia, myökö? Siihen vitsiin jo rupesit ihan sanomaan. Jostain täytyy siihen vähän saada. Saako siltä sivulta vähän sitä otettua sitä? Tänne pitäis saada vähän lisää. Niin jostain. Jostain vähän lisää hiekka. Näin on. Ei tähän oo kivaa kato tälle mennä. Ja sitten nuri. Mutta onko se multa huono tuossa sitten? Kato tuonne. Ei se kanna oikein se multa. Joo. Ei tietysti kannata sinnekään hirveitä tehdä reikiä. Sieltä kaivetta aika nopeasti. Mielestäni sille, että ei taas ollut tää nurkkuun, kun sä teit heti tuolle portille. Niin. Mikähän ihmeen naru siinä muuten on. Mistä on tämmönen naru jäänyt tänne? Ota tuota toiselta puolelta, elä siitä. Tässähän on tämmöstä, kato. Jouta vaan. Tupetta. Turve nuijaa. Turve nuijat laitetaan siihen oven eteen ja polettaa niitä. Onhan niitä turve nuijia täällä vaikka missä tullut, mutta minähän tuo on irrottanut. Hiekalle pihaa laitetaan. Nurmikkoja ei tarvi ajella. Paitsi että tähänhän meidän piti jättääkin niittyä tuohon. Siinä on paljon sitä keltaista kuva-alkuun. Yliarvostettu tuohon leikkoon. Niin, muistakin, että tuohon jätettä se niitti. Tietysti. Koska siinä on hirveästi semmoista... Ei niin, ja kun siinä on siis hirveästi sellaista, mistä nuo mehiläiset ihan hulluna tykkää, kunhan se rupeaa kukkimaan. No mitä, siukokengät meidän poleesi. Tamppa minuutti sinne. Tamppaajat. Nyt tuli tamppaajat. Tamppoojat. Mitä ne oli ne tamppaajat siinä kummelissa, eikös ne ollut? Tampata. Nyt pitää nyt maapallon tampata. Nyt tampata. Nyt tampata nimittäin meidän mökki. Artsi on liittynyt tamppaajiin. Tuolle puolen pitäisi ottaa. Joo, niin jostakin. Ei tällä ole nyt hengenhätä.
ajattelin, että saadaan tämäkin asia kuntoon. Joo. Tuo vähän huolestuttaa tuossa tuo. Mitä en ment usko. Tuosta tuo. Kissahan sitä kyllä. Joo. Hei, entäs se yksi juttu? Vai? Haistelee tuota. No jospa se tulis. Katsokaapas miten ihanasti on mustikan varpuja. Toivon mukaan myös kukkia. Haukkametsä on kyllä nyt kauneimmilla. Ai perhana, joku lenti korva. Kyllähän sitä siihen tuota... Siihen tulee. No nyt se jo huutaa. Siellä näkyy ainakin tähän mustikan kukkia. Ai että, ja kuusen kerkkiä olisi. Pitäisi kerätä niitä. Tulehan, pii. Tulehan. Hirveästi on nyt itikoita. Nyt jo rihmoo. Tulla rihmoo. No niin, kun ei ole päässyt oikein lenkillekään, kun eihän myö ole viitetty, kun ei ole ollut lenkkikaveria. Tulehan lähetään. Täällähän on käyty jollain vehkellä. Millä se kävi siellä? Kirpulla. Joo. Meillä odottaa siellä jonkunmoinen jätti. Jonkunmoinen jätti. Sen verran katiskaa on pidetty, että saatais tuota lampeen ahvenet. Mutta sieltä löytyikin ahvenen syöjä. Otetaan se pois, jos se ei ole karannut. Ei hitsi, minun pää on täynnä jotain ötököitä. Ei tuu mitään. Tule, pii! Pii! Tulehan! Saa nähdä, millainen siellä on, kun minä en sitä ollut vielä nähnytkään. Enhän minä ole kerinnä mitään muuta kuin opiskella taas tänne. Siinähän se on. Millä se nyt oikein niin kuin merkkas, mikä olisi koko? Tuo on varmaan joku semmonen... Olisiko tuo 50 senttiä, jos hännässä ihan katso? Se voi olla. Suurin piirtein. Se vähän yli 50. Niin voi olla. Suurin piirtein. Minkä siihen nyt laittaisi semmosen? Arveli, että otan tässä pois siitä nuo suolet. Miu hanska. Pannaan tuohon. Tää minun käsi, jos vaikka ajatellaan, että minun käsi on tuossa noin, niin hauki on tuossa. Tuollensa. Ihan hyvä. Kannattaa ottaa jo pois. Tuo syöpi tältä ahvenia. Ei lähtenyt pii meidän kanssa rantaan. Ei lähtenyt, kun ei ollut näätä. Eikä tinttiä. Pii oli niin niiden kaveri. Joko sinä uutta myyrää haaveilet, joko? Joko? Täällähän niitä on. Täällähän niitä on. Myyriä. Isin perässä. Niin. Ruppikäät.
Tämmöstä täällä. Tämmöstä täällä. Vähän tää on hyvä lopettaa. Näin on. Ei kun moi taas. Moikka.